Aikamoinen hiirikeskustelu saatiin aikaiseksi. Se on ihan hyvä. Mä vaan mietin sitä, että kuntihan oikeasti on se tuskallisempi tapa hiirelle lähteä se saatanan ämpäri, mitkä se tipahtaa, vai se myrkky, kun se viikon siellä killu. Sitä sopii nyt miettiä. Nyt menee uusinta. Mä lähden nyt joku siellä soittaakin, mutta mä lähden nyt oikeesti juomaan viinaa. Onkohan se sallittua Rontin läsnä ollessa, että otetaan viinaa? Eikä toi Miia kertoo sen mulle. Palataan astia. Moi!